miten kutkuttavaa. Kohta taas kisataan. Ja aivan mieletön kaveri tänään mukana, nimittäin ihan käsittämätöntä meininkiä tulee olemaan. Ootko fiiliksissä? No totta kai mä oon. Onks hei joulupukki Korvatunturilta, mikä meininki? Tervetuloa mukaan! Tämä on uuden ajan moottorurheiluohjelma, jossa julkikset kisaavat harrastajia vastaan. Ajetaan virtuaaliformuloilla ja palkinnot on aivan käsittämättömän hieno. 4. alkuerä alkaa nyt ja 6 välieräpaikkaa on jo ratkennut. Miten kilpailu etenee? Katsotaan se seuraavaksi. Kisaajat ajavat formulasimulaattoreilla istuen monokokeissa. Hallintalaitteet ovat samanlaiset kuin oikeassa kilpa-autossa. Radan kuljettajat näkevät edessään olevilta ruuduilta kuin istuisivat oikean formulan puikoissa. Yhteydenpito kisan johtoon ja muihin kilpailijoihin tapahtuu tiimiradion kautta kuulokkeilla ja mikrofonilla. Kisassa on 6 jännittävää alkuerää, joissa jokaisessa 5 kuljettajaa. Jokaisen alkuerän 2 parasta etenee semifinaalivaiheeseen. Myös rannalle jääneestä löytyy semifinalisteja, sillä nopeimman aikajokierroksen alkuerissä ajanut, ei jatkoon päässyt, nousee välieriin. Semifinaalilähdöt täydentyvät vielä mustilla hevosilla, jotka ovat juontajiemme Emman ja Kallen valitsemia. Lopulta finaalissa kohtaa 6 kovinta kuljettajaa. Ankaran mittelön jälkeen selvillä on kautta aikain ensimmäinen Circuit e-Motorsports-mestari. Voittaja odottaa huikea palkinto, Williamsin Formula 1-testi. Palkinnon prameutta ei siis voi liiakseen alleviivata. Voittaja pääsee ajamaan ihka oikealla F1-autolla. Mä ainakin heittäisin frontside ollia, jos mä voittaisin ton palkinnon. No sun suojatti ehkä saattaa moisen osatakin. Lähde hakemaan sitä sun kaveria, se heittää aikaa joon. Me katsotaan sillä välin, kuka on meidän ensimmäinen kilpailijamme. Ah, terve. My name's Donnie. I'm an American living here in Finland, Helsinki, for the last 5 years. My profession is that of a security consultant for a major telecom company, and in my spare time, I enjoy sim racing. Of course, I like all the racing greats, a few favorites of myself, Jackie Stewart, Ayrton Senna, just to name two. It's really fun to be able to, for example, get into the car that they were driving at a particular stage of their career on that particular track and to emulate them or even try to emulate those greats is something that really gives me a lot of enjoyment. For example, today, I feel like Mika Hakkinen. Let's go. How are you today? I'm good. You're good? Yes. How are your feelings? My feelings are very positive and I'm looking for a win. Great. I wish you luck. Car number 5? Yep. Please? Thank you very much. Thanks. Kalle lupasi, että hänellä on aikamoinen stara tänään matkassa. Onkohan hän kaivannut jo nimmarivihkonsa esiin? Kato, maa. Kato, terve. Ala helvetin hienoa saada sut mukaan. Ihan loistava olla missä. Ootsä valmis lähteä ajaa? No mä oon niin valmis. Lähdetään ensin tällä. Kyytiin. No, loistava. Ja kaasua pohja. Mitähän löytyy? No mitähän löytyy? No niin. Kallen julkisvieraat eivät ole pärjänneet kisoissa toistaiseksi, mutta lahjakas Robin voi olla tässäkin tapauksessa poikkeus. Sen sijaan selfie-videon lähettäminen meille on kannattanut, koska sitä kautta on voitettu. Lähdetään katsomaan, kuka somehaastajamme on tällä kertaa. Sirsut e-Motorsport. Valitkaa minut mukaan ohjelmaan, niin näette, että pysyykö tämmöisellä nuorella formula-hallinnossa. Tervetuloa, Jami! Minä olen noin 1000 kilometrin päästä tullut tänne Savukosken kunnasta Verrion kylästä. Siellä on semmoiset 50 asukasta. Lapin poika, tervetuloa. Ihanaa. Mun on ihan pakko halata sua. Sulla oli niin suloinen video. Mikähän jännittääkö pitkä matka ainakin? Jännittää takana. Tosi paljon. Eikä. Onko väsyttääkö? Sä oot tullut junalla. Väsyttää. 10 tuntia meni siinä junassa. No, saitko yhtään nukuttua? En yhtään. Oi ei. Mut hei, mä toivotan sulle tosi tosi paljon kisaan onnea. Mä tuun varmasti kannustaa sua paljon. Auto numero 4, ole hyvä. Kiitos. Lähdetään sillä aikaa katsomaan, missä Kalle ja Robin menee.
Sä oot niinku mun toivo. Okei, ainoa toivo. Joo, mä oon niinku sun coachina tänään, että saa nähdä miten tässä käy. No ei mulla mopoautoni. On sieltä vai? Oon toistaiseksi. Wow. Asutko sä täällä Helsingissä? Eikö mä asun Turussa itse asiassa. Sä asut Turussa? Joo. No ei sulla niin paha Turun murre. No ei se... Ehkä mä skarppaan nyt. Ei kehtaa puhua. Niin just nimenomaan. Gulge. Saa nähdä miten tänään gulge. Saa nähdä, joo. Okei, sulta tuli joku levy ulos vasta, eiks vaan? Joo, kyllä. Tos, siis ihan vasta tuli ulos. Että tota, et aika makee. Tässä on tämmönen tota, yhdessä Super Deluxe niinku versio tosta mun yhdessä duettoalbumista. Et siinä on niinku oikeastaan kaikki. Mitä musiikkia sä kuuntelet itse? Ulkomaalaista, suomalaista? No, ihan molempia oikeastaan. Ja sit mä kuuntelen aika paljon kaiken näköistä musaa. Ihan hevistä. Tosi rankasta hevistä. Niinku sit ihan niinku purkkapoppiin. Okei. Okay. Itse asiassa hauska suomalaisbändi Collarbone. Collarbone, jossa on Kasmir mukana itse asiassa. Okei. Okay. Laulaa. Siis joo. Silloin joskus Kasmirin tai ennen kuin sieltä tuli mitään soloalbumeja, joo. Niin hänellä oli tällainen. Aika siis. Oli kyllä erittäin hauska kuulosta, kun mä kuulin ekaa kertaa. No niin. Vielä pari kerrosta pitäisi jaksaa, mutta otetaan tähän semmoinen pikku välikommentti. Joo. Jännittääks nyt? Kyllä vähän jännittää, se on pieni. Ehkä vielä toistaiseksi keikalle jännittää enemmän, mutta tota. Mut kyllä tää kerkee tästä, kato pikkuhiljaa tää. Tää niinku... kattoo ne vehkeet, no, niin mä näytän sulle muutaman pikku jutun. Joo. Sit kun näkee laitteet, niin sit ihan selkeä. Huikea kisamies sieltä on tänään tulossa. Ja kovaa pitää tänään ajaa, jos meinaa jatkoon päästä. Nimittäin Robinillekin erittäin kova vastus. Hän. Formula mä oon halunnut ajaa 8-vuotiaasta lähtien. Ja siihen tähdätään sillä mielellä tosissaan lähdetään ajaa kilpaa. Tervetuloa Vesa. Jännittääkö? Sä oot ajanut kyllä näitä pelejä ennenkin. Enemmän tää haastattelu jännittää. No hei, tämähän on nyt ihan piece of cake. Sä meet tonne noin ja pistät moottorit käyntiin ja sillä se lähtee, eikö niin? No todellakin, tänne tultiin vaan voittamaan. Mahtava asenne. Hei, autonumero 3, ole hyvä. Ja oikean elämän pro-kuskikin on totta kai luvassa, nimittäin Joonas Lappalainen. Me ollaan nyt täällä Karting Club Helsingin tiloissa täällä Käpylässä ja no, täällä on vuosien varrella tullut aika paljon tehtyä kaikenlaista eri asioissa ja melkein voisi jopa sanoa, että tää on niinku toinen koti niinku näkyy. Mä oon Lappalaisen Joonas, 18 vuotta, Vantaalta kotoisin. Tällä hetkellä lukiossa tokalla vuosiasteella ja ajan kilpaa ja nyt olisi tavoitteena lunastaa paikka välieri. Tervetuloa Joonas. Mä tiedän, että sulla pysyy auto hallussa ja kilpa-auto nimenomaan tuolla ihan radalla, mutta miten tämmöiset virtuaalipelit? No, onhan niitä jossain vaiheessa tullut pelattua jonkun verran, mutta nyt on vähän jäänyt vähemmälle, mutta ei se. Jonkunlaista kokemusta löytyy kuitenkin tuottaa jo. Menneisyydestä. No, kohta me nähdään, miten sulla menee auto numero 2. Ole no. Hyvä. No, sinne vain. Kiitos. Mutta nyt on aika ottaa sisään itse Stara. Ei Kalle, mutta Kalle suojatti Robin! Tervetuloa. Tää on kerrankin pikkusen kovemman luokan kaverit. No nimenomaan. Aika hyvin. Mulla on täys luotto. Mulla on niin kova luotto tähän jätkään. Mullakin on ehkä luotto. Hei, sä oot ajanut kuitenkin kartingia, eikö näin ole? Juu. Niin, niin kyllähän tää nyt pitäisi mennä kans ihan samaan mittarilla. No siis, no, jos nyt ajattelee, niin joo, mutta tota, mut katsotaan miten käytännössä. No siis valmennus ainakin kohdallaan tänään. No se on ihan totta, kyllä. Kertokaa nyt vähän, onks jotain, onks hän antanut vinkkejä? Ei, me ollaan puhuttu lähinnä tytöistä koko ajan. Joo, kyllä. No niitähän täällä riittää. Sillä tavalla saatu niinku rauhoittumaan tää tähti. Juuri näin. Hei, tosi paljon tsemppiä kisaan. Ihan mieletöntä, että oot mukana, koska kiva nyt on aika laittaa aikajot käyntiin. Woo! Eli nyt täytyy muistaa, että asiat on kylmät renkaat. Joo. Mä jäät yhden kierroksen siihen alle itse. Joo. Nyt sä oot muistanut scoutsata. Joo, nyt mä oon muistanut scoutsata. Kato, se lämmittää tuolla varikolla. Hyvä! Ettei vaan nyt sattus mitään. Ettei nyt vaan sattus mitään. Katsotaan, niin mä oon tossa seinässä. Se oli väällä. Peli on Leaf for Speed ja tuttuun tapaan kuskien tamineet on samaa sävyä kuin heidän autonsakin.
Pro-kuski Joonas Lappalainen ajaa oletetun itse varmasti ja hyvin. Myös punapaitainen Kallen suojatti laulajatähti Robin on saanut renkaansa lämpimäksi, vaikka tuntumaa vielä hakeekin. Tähden fanit ovat jo toki liekeissä. Saak, vitsi kun säikähdi. Vesa Rasi ei pelkää mitään, ei edes Robinin faneja. Mies ei ole edes vielä nopealla kierroksella, mutta siitäkin huolimatta hän tykittää tämän hetken paluja. 4392, onko siellä pohja? On joo, tällä hetkellä Vesalla on pohjat joo. Ja sitten on Joonas toisena tässä näin ja kolmantena on Dani. Turkoosipaitainen Amerikan Yhdysvaltain mies Dani on kolmantena. Samaan aikaan nopealla kierroksella on myös Savukosken karpomallin hattua kotioloissa suosiva poromies. Florida vastaan Savukoski. Tiemme. Oi, siellä on kyllä. Ai, aika ajoissa yli vaan. Keltapaitaista Savukosken poikaa meno vain hymyilyttää. Isolle kirkolle ei olla tultu anteeksi pyytelemään. Savukoski 1, USA 0. Toisaalla Suomen Turkua edustaa supertähti Robin. Hei Robin, sun suojatti ei ole kuitenkaan siis niinku viimeisenä. Et hän vetää tässä tällä hetkellä niinku neljäntenä. Joo. Hyvä Robba, hyvin menee. Juuri näin, hyvä Robba. Robinin valokeilan varjossa Vesa Rasi sinisessä ajoharniskassaan parantaa aikaansa entisestään. 43.51. On se sellainen Vesa tämä Rasinäiteen poika. Joonas Lappalainen tuo vihreä vaania, ajaa nopeaa kierrosta silmissään paalupaikka. Maali lähestyy. Ja herranen aika! Nyt on kova meininki! Mistä kaivoi Joonas tämän ajan? Hän ajaa paalulle palauttaen verkkokalvolle vaikeat muistot Vaspärista ja Miedosta. Lappalainen alittaa Rasin ajan vaivaisella 300:lla. Aikajon viimeisellä kierroksella tapahtuu myös tulosliuskan toisessa päässä. Porotokkia kahden puolen puuta Savukoskella käskyttävä Jami alittaa tähtivieras Robinin ajan ja nousee neljänneksi. Robin, siis Jami vetti kato Robinin ohi viimeisellä kierroksella. Entäs mitään kato kerkeä? Ei, se kato taktiikkaa, tässä on kisa vielä. Mehän puhuttiin sitä kisataktiikasta, kato siellä isketään vasta. Ja iskeä Robinin pitää, sillä hän tipahti viidenteen ruutuun aikajon päätteeksi. Neljänneksi siis Savukosken Jami ja kolmanneksi Amerikan Yhdysvaltoja edustava Dani. Eturivissä Joonas paalulla ja Vesa heti kintereillä. Katkon jälkeen nähdään, syttyykö Robinin silmiin kipinän hetki vai joutuvatko fanitytöt pettymään. Pysy siis mukana. Paalupaikalle aikajoissa ajoi pro-kuljettajamme Joonas Lappalainen 300:n erolla. Minkälaiset fiilikset nyt kisaan lähtiessä? Ei, ihan perus tällainen. Eka kerta autokilpailussa, totta kai vähän jännittää, mutta ei se. No ei, mutta katsotaan nyt, että on kuitenkin pitkä kisa edessä. Ja niin kuin sanotaan kuuluu, niin eikö se ole kärkeä karku ja sillä selvä. Kyllä. Kallen suojatti, Robin tuli viidenneksi. Se Robin ymmärtänyt tässä aika hyvät palkinnot. Näin mä vähän ymmärsin. Siis tuo aika johan nyt ei mennyt ihan tuubiin. No ei mennyt ihan tuubiin. Oli paljon haastavampaa, mitä mä luulin. Niin. Urheilu on monesti just tällaista. No se on juuri tällaista näin. Siis tulit sä tänne niinku leikkimään vai? Ja pitää hauskaa. Tää on vakava homma. No niin. Ei no, vainkaan, se oli oikeesti ihan hyvin. Hyvin sä ajoit. Se oli ihan ois voinut mennä paremmin. Ois totta kai, aina voi mennä paremmin. Kyllä. Mutta kato, nyt on tiukka. En ollut viimeisenä koko ajan. Et Halussa en ollut. Nyt hei kisaa ja niin. Aina voi tapahtua ihan mitä tahansa siinä. Varsinkin ne kärkijätket, kun ne sählää siihen eka kurvi. Kyllä. Ja sit sieltä, meillä on taktiikka. Meillä on taktiikka. Mä oon tän näköinen kaveri, niin mä pääsen ujuttautumaan kivasti. Oma veto. Nyt mennään. Onks meidän yleisö valmiina? Kuljettajat valmiina! Laitetaan kilpailu käyntiin nyt! Yeah. Tässä kisassa ei pärjää valitettavasti frontsadollilla. Ja toivottavasti ei mennä boom kaas päin seinää. Mut toivotaan, että tää on ihan parasta just nyt. Nyt mennään. Peli on Leap for Speed ja kuskien asut ovat tietenkin sävytetty heidän menopelejään vastaaviksi. Heti ensimmäisessä mutkassa Robin toteuttaa Kallen laatimaa taktiikkaa. Robin tulee siellä viidentenä. Kilpailu. Vesa ja Joonas ajo niin tasaisesti. No, katsotaan, mitä menee eka kun Robin pikkusen törmää Jami ja Jami pyörähtää. Robin nousee neljäntenä.
oliko tää niinku teidän taktiikka? Tää oli meidän taktiikka. Sillä pientä pusua ja sit niinku sillä lähetään. Kierros on liukkaa treenkaa. Taktiikka siis toimii ja täysi mökki ulvoo Robinille. Pop-tähden sijaan Emman sydämen on sulattanut keltaisessa paidassaan keltaista autoaan kiidättävä Savukosken retein poromies Jami. Yleensä Jami käskyttää kelkkaa tuntureilla, nyt maisema vaihtuu virtuaaliformulalla. Mun mielestä on jotenkin ihanaa, että meidän Lapin poika on sen verran pieni, että hän on tuolla, niin kuin hän välillä aina kurkkii tuolta ratin takaa, niin kuin tälleen sivuttaen vähän, ja sitten koko kropalla elää tätä kilpailua. Kyllä. Hyvä, kroppaa likoon! Tällä hetkellä vauhti ei riitä kuitenkaan vitossijaa korkeammalle. Kamppailu punapaitaisen pop-tähden kanssa käy kuitenkin kuumana. Ja kärjessä mennään isoa lujaa. Ykkösenä pahtaa vihreä vaan ja Joonas. Hänen kintereillään toisena ilmaa halkoo sinisessä kisasussaan Vesa Rasi. Ja kolmantena turkosipaitainen Yhdysvaltain edustaja, kokenut kehäkettu Doni. Kuuleeko kuljettajat? Täällä tiimiradio. Hyvin menee kaikilla. Ei muuta kuin tsemppiä vaan ja hanaa. Ja just kun pääsin sanomasta, niin Robin on seinässä, mutta se on Kallen asia. No Kalle hommiin! Jami painaa ohi. No Jesus. Ei mitään hätää, sä kerkeet vielä ohittaa sen. Kierroksia on 7 vielä jäljellä. Tää on aivan henkeä taistuta neljäksiä, hyvä! Ja Robin vetää ohi. Ja niinhän siinä kävi. Taktiikka toimi jälleen. Hieno ohitus, Robin. Good job. Mimmit laulaa tuolla katsomassa. Nousta lentoja uudestaan. Elastuuta alkeen huomenna vaan. Ei! Keskity ajamiseen! Ei nyt tarvi niin tosissaan. No niin, meno on kuin Robinin keikalla. Toisaalla kärkikamppailu käy kuumana, sulosuttujen säästämänä. Pro-kuski Joonas, vihreä vaara, painaa kärjessä, kuin viimeistä päivää muuttaa Vesa. Hän on kintereillä ja näköetäisyydellä, ja sehän tarkoittaa kiihkeässä kisassa samaa kuin iskuetäisyys. Vesa tietää tämän. Joonas, nyt ei ole varaa virheisiin. Kisa on puolivälissä, ja näyttää siltä, että tämä kaksikko on päättänyt mennä välieriin ja jahtaamaan unelmaansa, Williamsin F1-testi. Että Joonakselle ei ole nyt kyllä varaa virheisiin tässä yhtään, mutta ei, katsotaan jo. Miten nyt kilpa-autoilija hermot kestää tässä. Vesa vetää tässä. Niin hyvin. Kyllä vetää. Niin olla vetää jo Joonas tosi hyvin. Tää ei voi olla. Ei kun jätkät on niin pitkällä jo. No on näkö, no on hyvin ajajia. Niin ovat. Sen joutuu teinien villitsijäkin toteamaan. Tällä miehellä on poroja kahta puolen puuta, mutta valitettavasti vauhdinpito ei ole yhtä tasapainoista. Savukosken poropäällikkö taistelee elämänsä ensimmäisellä Helsingin visiitillään urhoollisesti, mutta ehkä jopa liiankin kiltisti, sillä tässä taistossa pieni pöyhkeyden poikainen toisi puolukkahillon käristyksen päälle. Ja kipinän kodan kamiinaan. Nyt on kipinä hetki, hei. Oh, tää on. Keskityt vaan oma ajamisen, se saattaa joku tehdä virheen, kato vielä edes. Jani ei tainnut saada kertsistä kiinni, mutta vauhtia miehellä riittää. Tällä hetkellä Floridan mies on kiinni podium paikassa, mutta välieräpaikka on karkaamassa. Vesa on toisena ja kiinni jatkopaikassa, tosin voittokaan ei ole vielä poissuljettu. Tuntien harjoittelu kotikoneella ei tällä nettiniilolla ole mennyt hukkaan. Robini, toi tulee kierroksella ohi toi Joonas, niin et taklaa sitä sitten, käyttäydy. Kyllä muuten tulee. Eletään kisan ratkaisuhetkiä ja Joonas on ajamassa vastustamattomaan voittoon. Tää on ratkaisupaikkoja, kato kun Robba on edessä. Kato. Pikku ohitus! Kylmä viileä! On se viileä. Joonas on niin viileä, ettei maalilinjan ylityskään aiheuta mitään järisyttäviä tunteenpurkauksia. Kyllä. Kuulu homma. Uhu, olihan kilpailu. Samassa kisassa yksi alkuerin vakuuttavimmista suorituksista, Joonaksen ylivertainen voitto.
Toisaalta neljänneksi ajaneen Robinin fanien kannustus ja laulu ansaitsee erityismaininnan. Poromies Jami oli tiukasti heti Robinin peesissä viides. Kilpailu täällä oli aika tiukka, ainakin tuolla kärkiseudesta. Mulla oli Robinin kanssa kovat taistelut siitä viimeisestä paikasta, mutta minä se sitten vei. Podiumin alimman korokkeen valtasi USA:ta urheasti edustanut Danny Werner. A competition of five people to be able to podium, I think is a very good spot anyway. I know I was close, but as I said, I think it's better to finish than to not finish at all. Ja toiseksi sekä välierin selvisi Vesa Rasi. Hes, onnistunut suoritus ja jatkoon päästiin. Se oli ykköstavoite. Voitto olisi tietysti kiva, mutta ei ole häpeä hävitä paremmalle. Mutta voittajaksi itsensä selvitti pro-kuljettaja Joonas Lappalainen. Sihtä ja metallin kaulaa. Ihan hyvä lähtö ja pääsi sinne. Siinä oli sitten vähän siinkin toisella puolella pikku häikkää, mutta ei se kuulu lajiin, niin ei niistä kannata murehtia niin paljon. Ihan niukasti palkintopallin ulkopuolelle jäi tällä kertaa. Kallen suojatti Robin. Tuu tänne. Neljäs ei ole häpeä todellakaan. Tuli tänne näin ihan uutta lähit tekemään. Mitkä fiilikset ja miten Kalle coachas? No siis kyllähän se niinku meni, mutta en mä tiedä menikö se niin hyvin. Neljäs sijaa ja ei näin. Se huono ollut, ei se mielestä. No ensi kerraksi. No eikö niin jäänyt ainakaan siis fanijoukosta puitteet ainakaan no huonommat, koska ei, heiltä tuli niin hyvä laulaa. Oisin ollut ehdottomasti nimi. Kiitos, että olit. Hei, aivan mahtava oli saada mukaan tänne. Kiitos, oli kiva olla. Mutta ensi kerralla. Meillä on nimittäin sellaista naisenergiaa paikalla, että morjesta pöytää ja isosti. Nimenomaan, nimittäin Martin Aitolehti on silloin meillä mukaan. Ole mukanaan. Mitäs mieltä olet tästä pienestä F1-mogulista Bernie Ecclestonista? Aivan liian paljon valtaa, mutta todella hyvännäköinen tytär. No mitä tapahtuu, kun Eccleston kuolee? No toivottavasti laji uudistuu aika paljon. Mä en usko, että se kuolee koskaan. Niin, että se on vampyyri? Kyllä. Okei. Erikoisjätkä.